Oikein hyvää päivää, se on Petteri, morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla puhutaan mielenkiintoisesta asiasta, josta meikäläisellä ei ole sen enempää henkilökohtaista kokemusta, mutta mulla on tässä mun kanavalla vieras kokemusten summa, jolla on tästä asiasta enemmän kokemusta, eli tänään puhutaan huumeista. Kerro vähän sun kanavasta, millaista se on, millaista sisältöä. Joo, eli mä oon kokemusten summa. Mä aloin tekemään YouTube-videoita. Kun mä oon käynyt helvetinmoisen huumekoukun läpi itse. Käytin 6 vuotta huumeita ja pääsin niistä eroon, niin mä ajattelin rupea tekemään videoita YouTubeen ja rupesin tekemään niin kuin huumeista ja huumekoukusta ja siitä ylipääsemisestä ja sellaisesta, koska mä en löytänyt YouTubesta semmoista sisältöä niin kuin aikaisemmin kuin itse etin. Tosiaan tällä videolla mä oon kerännyt 7 tämmöistä väittämää huumeista tuolta internetin syövereistä ja kokemusten summa heittää sitten omat mielipiteensä aina jokaisen kerran jälkeen. Ennen kuin mennään näiden väittämien pariin, niin meidän pitää määritellä sana huume. Eli Wikipediassa huume määritellään suurin piirtein näin, eli huume on synonyymi sanalle huumausaine ja sillä tarkoitetaan kiellettyjä päihteitä. Mitä sä oot mieltä, onko tämä määritelmä niin kuinka oikein? No siis huume on yksinkertaisesti sanottuna huume on päihde, joka on lailla kielletty. Eli Wikipedia on tässä oikeassa. Kyllä. Ehkä yleisin tämmöinen huumeisiin liittymä väittämä on se, että jäädään kerrasta koukkuun. Kaikki, jotka on ollut koulun näillä huumevalistustunneilla, on varmasti ainakin jossain määrin kuullut tänne. Eli pitääkö sun mielestä tämä väittämä paikkansa? Joo, eli toi on siinä mielessä erikoinen väittämä, että kaikilla se ei välttämättä mene niin, että jäisi ensimmäisestä kerrasta koukkuun. Minkä takia se on mun mielestä vähän outoa sanoa tolleen niin kuin yleistävästi, että kaikki jäisi. Tai antaa ymmärtää, että kaikki jäi sekasta kerrasta koukkuun, koska se riippuu ihmisestä, että jääkö ensimmäisestä kerrasta koukkuun. Esimerkiksi on semmoisia ihmisiä, jotka ei ole addikteja niin kuin luonteeltaan, niin ne pystyy helposti niin kuin kokeilemaan huumeita kerran ja olla kokeilematta enää ikinä uudestaan. Mutta sitten on semmoisia ihmisiä, niin kuin minä esimerkiksi, jotka ne kokeilee jotain huumetta ja ne jää, siihen voi jäädä tosi nopeasti siihen koukkuun. THL eli Terveyden ja hyvinvointilaitoksen teettämän tutkimuksen mukaan vuonna 2014 kannabiksen käyttö on lisääntynyt kaikissa väestöryhmissä ja etenkin nuorten keskuudessa pilven polttelu on lisääntynyt huimasti. Kuitenkin yhden viime aikana tehdyn tutkimuksen mukaan alkoholi aiheuttaa eniten haittaa ja kuoleman tapauksia kaikista päihteistä. Tässä tutkimuksessa käytettiin tämmöistä riskienarviointimenetelmää, eli verrattiin aineita siltä pohjalta, että mikä siinä aineessa on se määrä, mikä aiheuttaa haitallisia vaikutuksia, niin sitä verrattiin sitten siihen, että mitä todellisuudessa käytetään. Eli mitä suurempi kulutus on sillä tasolla, joka aiheuttaa ongelmia, niin sitä suurempaan riskiryhmään tämä aine kuuluu. Yksilötasolla tämän tutkimuksen mukaan alkoholi ja nikotiini kuuluu sinne kaikista vaarallisimpien aineiden joukkoon. Ne rinnastettiin tämmöisiin aineihin kuin heroiini ja kokaiini. Ja tämän tutkimuksen mukaan kannabis aiheuttaa kaikista vähiten yksilötasolla näitä haittoja. Mitä mieltä olet tässä? Pitääkö tämä väittämä paikkansa? Jos lähdetään vertailemaan kannabista ja alkoholia, niin voidaan vaikka miettiä semmoinen vertaus, että jos mä käytän vuoden kannabista joka päivä, tai jos mä juon joka päivä viinaa vuoden, kyllä mä luulen, että se, joka juo viinaa, niin on paljon helvetisti huonommassa kunnossa siinä vuoden lopussa, kuin se, joka polttelisi pilveä. Mutta pitää ottaa huomioon, että tässä vaan arvioidaan niin kuin terveydelliset riskit. Siinä on riskinä kiinni jääminen, tuomiot, jopa vankila, jos jää isoista määristä kiinni. Joka aineita voidaan vertailla keskenään ja kaikissa on omat hyvät ja omat huonot puolensa. Joten ei ole yksiselitteistä vastausta tähän, mutta terveydellisestä näkökulmasta kannabis on terveellisempää mun mielestä kuin alkoholi. Väittämä porttiteoriasta tarkoittaa sitä, että mietojen ja laillisten päihteiden kautta ajautuisi sitten käyttämään tämmöisiä kovempia ja vaarallisempia päihteitä. Tästä porttiteoriasta ei ole mitään yksittäistä mielipidettä tai yksittäistä tutkimusta, joka osoittaisi tämän oikeaksi, vaan tästä on useampia erilaisia näkökantoja. Esimerkiksi hiirien geeneistä on löydetty tämmöinen
poikkeama, että kun niille annetaan nikotiinia, niin tämä nikotiinin antaminen saa ne haluaa sitten myös vahvempia aineita, jos niitä on tarjolla. Ihmisillä kuitenkaan tämmöistä mekanismia ei ole todettu. Suomen Akatemia on tehnyt tämmöisen tutkimuksen, että ne ihmiset, jotka alkaa käyttää kannabista nuorena, niin niillä olisi moninkertainen riski tulla sitten myöhemmin käyttää myös jotain kovempia ja vakavampia päihteitä. Mitä mieltä sä oot tästä väittämästä? No siis tämä väittämähän on aika erikoinen siinä mielessä, että on varmasti ihmisiä, joiden kohdalla tämä toteutuu, ja on ihmisiä, joiden kohdalla tämä ei todellakaan toteudu. Semmoisena esimerkkinä mä voisin ottaa tähän nyt semmoisen ihmisen, joka ensimmäistä kertaa elämässään maistaa korvapuustia. Ja sen jälkeen se rupeaa sitten syömään vain rasvasempia ja rasvasempia ja sokerisempia herkkuja koko ajan. Niin se on siinä mielessä outo teoria, koska ei voi väittää, että se olisi mitenkään yleispätevä teoria, niin kuin että sanottaisiin, että kaikki, jotka kokeilee esimerkiksi kannabista, niin tulee käyttämään vahvempia aineita. Niin sinänsä mä niin kuin pidän tätä henkilökohtaisesti tosi outona teoriana ja niin kuin outona, miten paljon sitä on puhuttu ja että miten paljon sitä aina tuodaan ilmi joka paikassa sitä porttiteoriaa, koska mun mielestä se ei niin kuin ole mitenkään järkevä. Lyserkihapon dietyyliamidin eli tuttavallisemmin LSD syntetisoi ensimmäisen kerran Albert Hofmann vuonna 1938. Alun perin Yhdysvalloissa tätä LSDtä käytettiin psyykelääkkeenä, kunnes sitten 60-luvun hippiliikkeen myötä tämä kriminalisoitiin päihteeksi. Nyt 2010-luvulla tämä LSDn tutkimus tämmöisenä niin kuin psyykkeenhoitokeinona on lisääntynyt vahvasti ja siitä on tehty useampia erilaisia tutkimuksia. Jotkut viimeaikaiset tutkimukset osoittaa, että LSDtä voitaisiin käyttää muun muassa masennuksen ja alkoholismin hoitoon. LSDn kohdalla kuitenkin nousee esiin tämmöinen tyypillinen väittämä, että kun sä käytät LSDtä, niin sä voit jäädä niin kutsutulle ikuiselle tripille, eli sä et tavallaan koskaan palaudu sitä kerrasta, kun sä käytät sitä LSDtä. Mitä mieltä sä oot tästä, pitääkö tää paikkansa? No siis, mun mielestä LSDllä voi olla potentiaalia alkoholismin ja masennuksen hoidossa, mutta pitää muistaa, että nämä kokeet on tehty kliinisissä olosuhteissa tiukan valvonnan alaisena, ja sitä ei todellakaan kannata omin päin lähteä kokeilemaan tai lääkitsemään itseään, niin sanotusti. Esimerkiksi mulla on monia kavereita, jotka on kokeillut LSDtä ja on niinku jäänyt siitä pidemmäksi aikaa niinku NS-tripille tai matkoille, miten sitä nyt haluakin kutsua, mutta siis LSD on sellainen aine, joka voi todella herkästi laukaista psykoosin sellaisilla ihmisillä, joilla on taipumusta mielenterveysongelmiin. Esimerkiksi suvussa esiintyy skitsofreniaa tai kaksisuuntaista mielialahäiriötä tai jotain vastaavaa. Amfetamiini on yksi yleisimmistä huumeista, jota käytetään suonen sisäisesti. Kyseessä on siis tämmöinen stimulantti, joka piristää, vähentää ruokahalua ja nostaa mielialaa. Amfetamiinin vaikutus perustuu siihen, että se saa näiden hermosolujen vie- ja haarakkeet vapauttaa kaiken dopamiinin ja adrenaliinin näiden hermosolujen välitilaan eli synapsiin. Ja toisaalta se myös estää näiden kahden edellä mainitun kemikaalin takaisinottoa sinne hermosoluun. Amfetamiinia, kuten monia muitakin päihteitä, voidaan käyttää nenän kautta eli nasaalisesti, suun kautta eli oraalisesti tai sitten suonen sisäisesti. Monilla ihmisillä ja varsinkin ehkä käyttäjillä elää semmoinen kokemus, että siihen asti kun sä et piikitä sitä ainetta, niin se on jotenkin huomattavasti vaarattomampaa se homma. Eli onko tavallaan tämä piikittäminen se, tai pitääkö se väittämä paikkansa, että silloin sitten mennään niin oikein kovasti sinne pimeälle ja väärälle puolelle tässä asiassa? No siis, on tavannut monia ihmisiä, jotka sanoo, että niillä ei ole mitään ongelmaa huumeiden kanssa, koska ei käytä suonen sisäisesti. Mutta mullakin oli yksi semmoinen tuttu, joka oli kovasti suonen sisäistä käyttöä vastaan. Se ei ikinä suostunut, tai se ajatteli samalla lailla, että jos se ei käytä suonen sisäisesti, niin ei ole ennäs niin isoa ongelmaa. Mutta loppupeleissä kävi niin, että se tuttu oli vetänyt paljon kamaa ja sitten sen tyttöystävä heräsi sen vierestä, kun se oli kuollut omaan oksennukseen. Mutta on totta, että suonen sisäinen käyttö on paljon vaarallisempaa kuin esimerkiksi nasaalinen tai oraalinen käyttö, koska siinä on paljon isompi riski saada esimerkiksi infektioita tai verenmyrkytyksiä, koska ei ole mitään limakalvoa välissä ja kaikki myrkyt menee suoraan verenkiertoon. Ja omalla kohdalla, kun siirryin niin kuin nasaalisesta käytöstä suonen sisäisten käyttöön, niin huomasin kyllä sen, että rupesi paljon enemmän menee tavaraa ja paljon isompia annoksia kerralla. Ja mullakin on ollut pari infektioa kädessä, käsivarressa on jouduttu sairaalassa leikkaamaan niin kuin mätäpaisen auki kädestä sen takia, että piikittäessä
sinne on mennyt jotain epäpuhtauksia mukana, se huumeen mukana. Mutta se ei ole mun mielestä mikään perustelu, että ei ole huumeongelmaa, jos vaikka ei käytä suoneen sisäisiä tai jotain. Että ihan yhtä vahva se addiktio on niillä, jotka käyttää sitä jollain muulla tavalla kuin piikittämällä. Subutex-lääkkeen vaikuttava aine on buprenorfiini. Alun perin tätä buprenorfiinia käytettiin kivun lievityksessä, kunnes sitten huomattiin, että sillä on niin kuin positiivisia vaikutuksia esimerkiksi muiden opiaattien, esimerkiksi heroiinin vieroitushoidossa. Alun perin tämän Subutexin toi Suomeen 80-luvulla tämmöinen lääkäri kuin Pentti Karvonen, ja sillä oli alussa se ihan niin kuin virallisesti ja luvan kanssa lääkitsi ihmisiä tällä Subutexilla, kunnes sitten siinä huomattiin, että niitä päättyi aika paljon sinne katukauppaan siitä, ja sen jälkeen tämä Pentti Karvonen käytti vähän kyseenalaisiakin keinoja näillä klinikoillaan. Se muun muassa pisti potilaita hakemaan sitä Subutexia Ranskasta ja tuomaan sitä sitten Suomeen, ja tavallaan se myi niille omille asiakkaille, jotka oli ensin kuljettanut sen Subutexin Suomeen, niin se myi sitä sitten kalliimmalla niille niin kuin käyttöön. Eli tämä buprenorfiini ja sisältäviä lääkkeitä, kuten tämä Subutex, on tosi paljon Suomessa katukaupassa, ja se on seka käytettynä yleisin tämmöinen huumausaine, joka aiheuttaa kuolemia Suomessa. Eli mitä sä oot mieltä tästä väittämästä, että tämä Subutex on hyvä asia korvaushoitopotilailla, vai onko tämä tavallaan periaatteessa huonokin asia, että sitä on ruvettu käyttämään siinä asiassa? Eli onko tämä vähän tämmöinen kaksipiippunen juttu? No siis tämä on todellakin kaksipiippunen juttu, koska Subutex on itsessään vaarallinen huume. Mutta jos meillä ei olisi ikinä tuotu Subutexia Suomeen niin kuin käytettäväksi korvaushoidossa, niin meillä olisi varmaan vieläkin heroiiniongelma Suomessa. Ja tosiasiahan on se, että heroiini on todella paljon vaarallisempaa kuin Subutex. Subutexissa ei ole yliannostusriskiä, koska siinä on niin sanottu kattovaikutus. Eli tietyn määrän jälkeen, kun sä vedät sitä enemmän, niin se ei toimi sen enempää. Ja sä et voi kuolla niin kuin pelkästään Subutexin yliannostukseen. Mutta muiden huumeiden tai lääkkeiden kanssa käytettynä Subutex on todella vaarallinen aine. Suomessahan on se jännä juttu, että Subutexia käytetään korvaushoitolääkkeenä sen takia, että huumeiden käyttäjä on aikaisemmin ollut koukussa siihen itse korvaushoitolääkkeeseen. Eli Suomessa se ei mene niin kuin muissa maissa tavallisesti, että Subutexilla päästään irti heroiinista, tai ainakaan niin kuin yleisimmissä tapauksissa. Mutta Suomessa on käytössä niin sanottu haittoja vähentävä hoito. Eli annetaan potilaalle kerran päivässä yksi annos Subutexia, tai sitten kerran viikossa annetaan viikon lääkkeet kotiin, jolloin sen potilaan ei tarvitse mennä rikkomaan lakia hankkiakseen Subutexia, eikä tarvii syyllistyä niin kuin muihin tommosiin siihen liittyviin rikoksiin. Lääke annetaan siis kontrolloidusti A-klinikalla. Siinä voi olla kyseessä Subutex tai Metadoni, mikä on toinen tämmönen korvaushoitolääke, mikä on vähän vähemmän haitallisempi väärinkäytettynä muiden huumeiden kanssa kuin itse Subutex. Yleensä se on mun mielestä niin, että Subutexia annetaan niin kuin niille, joilla on niin kuin todistetusti semmoinen tilanne, että ei ole muita päihteitä siinä mukana siinä käytössä, ja metadonia annetaan enemmän niille, joilla on sitten sitä oheiskäyttöä siinä mukana. Sitten on olemassa myös semmoinen toinen hoitomuoto, missä niin kuin selkeästi on tavoitteena se, että pääsee kokonaan irti siitä Subutexista tai metadonista, ja pikkuhiljaa potilaan oman tilanteen mukaan niin aletaan suunnittelemaan sitä tiputusta, ja potilas sitten jossain vaiheessa tulee ehkä pääsemään irti siitä kokonaan. Ja mun mielestä korvaushoito on niin kuin todella tärkeä juttu Suomessa. Vaikka se on ihan totta, että monet käyttää muita aineita siinä ohessa, mutta se pitää niin kuin ihmiset niin kuin siinä A-klinikan hoidon piirissä, ja se auttaa niitä niin kuin pysymään mukana siinä arjessa silleen, ettei tarvi koko ajan etsiä tuolla jossain huumeita. Ja se myös monella ihmisellä auttaa niin kuin vaikka semmoiseen normaaliin elämään, että pystyy käymään töissä ja pystyy tekemään tavallisia juttuja sen ansiosta, että saa sen lääkkeen sieltä, eikä tarvi stressata sitä, että mistä saa sen seuraavan annoksen. Vuonna 2001 Portugali teki täyskäännöksen huumepolitiikassaan. Ennen siellä maassa vallitsi ihan räjähdysmäinen huumeongelma, mutta kun vuonna 2001 siellä laillistettiin kaikkien huumeiden käyttö ja pienen määrän hallussapito, niin näin 20 vuotta myöhemmin siinä on tehty tutkimuksia, että se huumeongelma on siellä vähentynyt. Edelleen siellä on huumeiden myynti on laitonta, mutta tosiaan pienen määrän hallussapito tai käyttö ei ole. Ennen siellä Portugalissa huumeiden käyttäjät vietiin vankilaan, mutta nykyään ne siis viedään tai ohjataan hoidon piiriin. Eli rikollisista tehtiinkin tavallaan sairaita ihmisiä. Siellä on ainakin ollut hyviä tuloksia tästä. Toinen vähän tuorempi esimerkki on Yhdysvalloissa, missä kannabiksen käyttö on tietyissä osavaltioissa laillistettu ja sitä käytetään siellä paljon niin kuin myös lääkkeenä,
niin onko, pitääkö väite paikkansa, että täyshuumeiden laillistaminen tai siis jonkun huumeen laillistaminen vähentää niitä ongelmia, mitä siinä huumeessa tai sen käytössä on? Suomessa on jonkun tutkimusten mukaan, mitä mä oon lukenut, niin Suomessa jopa 50% nuorista ihmistä on kokeillut jotain huumausaineita kerran elämässä. Eli siis, jos ruvetaan miettimään, että puolet meidän nuorista kansalaisista on rikollisia sen takia, että ne on kokeillut jotain huumausaineita, mutta ne ei ole vaan jäänyt sitä kiinni. Mutta jos mietitään, että puolet niistä on kuitenkin rikollisia, niin onko silloin huumesota niinku toiminut silleen, kun se on niinku tarkoitettu toimimaan? Ja koko ajan meillä on huumeongelma räjähtämässä käsiin ja on nuoria, jotka kokeilee huumeita koko ajan lisää. Ja mun mielestä siinä on semmoinenkin viehätys oli ainakin omalla kohdalla, että niinku se oli niin kiellettyä, niin halusi päästä kokeilemaan. Ja kuitenkin Suomessa on ennen ollut laillisia huumeita, niitä on saatu apteekista ostamalla. Ja silloin on ainakin tiedetty, että ne huumeet on täysin puhtaita, ne on sitä mitä sä menet ostamaan, niin sitä sä saat. Ei ole tullut kuolemia sen johdosta, että onkin ollut jotain muuta ainetta siinä mukana. Ja niin kuin Portugalissa tämä on hyvin niin kuin, siellä mun mielestä alussa se huumeongelma vähän lisääntyi, tai huumeiden käyttö lisääntyi, kun huumeet dekriminalisoituin. Mutta sen jälkeen käyttäjät niin kuin, ei enää pelännyt sitä leimaa, mikä tulee siitä, jos sä lähdet vaikka hoitoon tai jotain. Niin, ja siellä on vangit vähentynyt tosiaan, niin Suomessakin meillä on suurin osa niin kuin, vangeista, ne on jostain jonkun huumausaineiden takia siellä istumassa sakkoja tai muista huumausaineen rikoksista, niin mun mielestä tässä on niinku semmoinen kysymys, että pitäisikö meidän kieltää lailla joku, mikä ei aiheuta muille mitään haittaa, niinku, että mun mielestä saisi niinku itse käyttää mitä haluaa, mulle ei ole tämä mielipide sen takia, että mä oon itse joskus käyttänyt tai mä haluaisin, että huumeet laillistettaisiin sen takia, että niitä voisi mennä käyttämään tuolla miten haluaa, mutta siis huumesota vaan ylipäätään se ei ole toiminut mun mielestä, niin kuin kieltolaki ei oikeastaan missään tämmöisessä asiassa toimi. Täyslaillistaminen on kyllä vähän semmoinen juttu, että mä en tiedä haluaisinko mä itsekään, että niitä täysin laillistettaisiin, koska se olisi niin iso shokki tälle Suomelle niin kuin, ja yhteiskunnalle, mutta pikkuhiljaa pitäisi mennä siihen suuntaan ja jossain vaiheessa se voisi mun mielestä kuitenkin olla niin, että niitä saisi sieltä jostain apteekin hyllyltä. Esimerkiksi on ollut jossain Suomessa, niin THL suunnittelee mun mielestä tämmöistä juttuja, että olisi niin kuin valvottuja paikkoja, missä voi käydä pistämässä huumeita, että siellä olisi joku hoitoalan ammattilainen aina paikalla valvomassa sitä juttua. Myös on jotain tämmöisiä ideoita ollut, että kehitettäisiin semmoisia jotain laboratorioita, missä voisi niin kuin kadulle, missä voisi käydä huumeiden käyttäjät testauttamassa niitä huumeita, että ne on varmasti puhtaita ja sen myötä ei myös tulisi huumekuolemia lisää. Siinä oli 7 väittämää huumeista ja mä luulen, että aika monilla nousi niin kuin näistä jotain ajatuksia mieleen. Jakakaa tuo kommenttikentässä, mitä te olette itse mieltä näistä väittämistä ja pistäkää videolle peukku, jos oli teidän mielestä mielenkiintoinen. Kokemusten summa, kiitos tosi paljon, että tulit antaan oikeasti mielenkiintoisen ja tämmöisen niin kuin omakohtaisen näkemyksen tähän aiheeseen. Oli tosi nasta tehdä sun kanssa yhdessä video. Joo, kiitos sulle, että annoit mahdollisuuden tehdä tätä videoa. Että mä en ole hirveän kauan ollut tässä tubeskennessä vielä mukana, mutta tosi siistiä, että joku, joka on vähän kauemmin tehnyt tätä ja on vähän parempi varustus tässä kuin mulla, niin lähti mukaan tekemään tämmöistä juttua, että on oikeasti tosi siistiä päästä tekemään tämmöisiä juttuja. Ja tosiaan käykää tilaa mukana, vaan linkit löytyy varmaan tuosta alta. Linkit löytyy alhaalta ja me nähdään sitten taas uuden videon parissa ensi viikon keskiviikkona 16:00. Se on moi! Moi!